tilanteet muuttuu. Kasakstanilta aikamoinen vyörytys Suomen päässä. Ja sitten tulee Jarkko Immonen ja viimeistelee 4-2. Jake Immonen, 124. maaottelu ja toinen maali tässä turnauksessa. Tästä näin tulee Immonen, pelataan keskelle ja siitä lähtee Ivanov poikittaa liikkeeseen väärään suuntaan. Ja Immonen tänäyttää, Jormakka passaa, sitten Jokinen ja sitten Immonen. Ja näin se käy, tämä homma. Ja lukemat ovat 4-2. Oltiin kyllä aika purjeessa toisessa päässä jonkun aikaa, mutta näin iskettiin. Ja tämä tulee kyllä todella